Epäviralliset SM-pisteet kaksivetosista. Henri Hokkala 60,5 pistettä. Henkka tulee sieltä ja taitaa olla kolmas SM-mitalli miehelle. Ei muuta kuin ruiskutukset. Otetaan nippuun varmaan kaverit siihen johonkin. Ja kakkonen Marko Heikkilä ja myöskin 60,5 pistettä. Ja kolmas Petri Jussila 54,5 pistettä. No niin, näin herrat pääsee siinä sitten ruiskuttelemaan. Otetaan semmonen 10 minuuttia, että päästään lipputangon taakse, kun juoman ruiskutukset. No niin, raikuvia aplodeja sitten ruiskuttajille ja anna olla kiinni ja vie kotiin ja hörppäät siellä. Uusi tyyli jalkojen välistä ruiskutus. No niin, sitten mennään tuonne nelivetoluokkaan. Kuvaajat, olkaa hyvä, ja siinä kaverit on vielä sitten valmiina, niin nyt vaan tyylikkäät kuvat. Ja ei muuta kuin tuuletuksia, vähän iloisempi ilme vaan, niin asiahan on sillä sipulla. Näitä palkintoja. Luokka 3 voittaja Marko Heikkilä, Mynämäen urheiluautoilija Toyota Starlet. Ja luokka 3-2 Juha Lusa, Pohjankyrön urheiluautoilija Toyota Starlet. No niin, ja oliko, joo, Markolle oli vielä lahjakortti.